Ehkä sanotaan, että omalta kantiltaan niin enemmän tuo Lemmy Kilmister kosketti siinä mielessä, että hän on ehkä siinä mielessä valovoimaisin hahmo siinä nöyryydessään, kuinka paljon häntä kunnioitettiin ihmisenä ja musiikin tekijänä ja kuinka nöyrästi hän istui sitten Rainbow-nimisessä ravintolassa ja veti sitten viskikolaa ja pelaili sitten sitä omaa peliään siinä Chicanissa eli baaritiskin nurkassa, niin ehkä siinä mielessä kosketti se hänen tarinansa ja sitä, että kuinka loppujen lopuksi persaukisena kaveri sitten menehtyi, vaikka kuitenkin kuvitellaan sitä, että tuollaisella rock-tähteydelläkin niin niillä limusiinilla ja mersuilla ajettaisiin, mutta täytyy myöntää, että kyllä se tässä tapauksessa taisi olla ihan vuokralimusiini. Ja jos puhutaan tulevaisuuden tähdistä ja siitä, että syntyykö meillä enää tällaisia kulttihahmoja, niin ehkä musiikkiteollisuus on siinä mielessä pirstaloitunut tänä päivänä, että varsinaisia tällaisia ison luokan tähtiä harvakseltaan enää tänä päivänä syntyy. Ja sanotaanko myös, että bändien kestokin tänä päivänä, kauan ne on enää pystyssä, niin on sen verran lyhentynyt, että oikeastaan tällaisia Rolling Stones-tyyppisiä tai Motorhead-tyyppisiä orkestereita, jotka sitten vuositolkulla itseään vääntelisi tuolla areenoilla, niin ei varmaan hirveästi tule. Että kyllä niin kuin Lenny Kravitzkin yhdessä vaiheessa sanoi, että rock and roll is dead, niin kyllä voin sanoa, että isot hahmotkin ovat kyllä ehkä sitten kuolleet. Mutta onhan tuossa muutama stara vielä, Mick Jaggerit ja muut, jotka odotellaan niitä, että koska pääsevät sitten tuonne taivaan tai puhutaan ehkä mieluummin tuonne alakerran orkesteriin sitten rämpyttelemään niitä instrumentteja, missä he ovat hyviä.